ihan perse. Tässä videossa otetaan tarkasteluun perse ja siitä johdetut sanonnat ja ilmaisut. Mennä päin persettä. Asiat menee huonosti. Sataa kuin Esterin perseestä. Sataa paljon kuin saavista kaatamalla. PA eli pers auki. Tämä tarkoittaa, että rahaa on hyvin vähän tai ei ollenkaan. Perseillä. Käyttäytyä typerästi, moukkamaisesti. Mennä perse edellä puuhun. Tehdä asiat vaikeamman kautta. Perskännit, eli juoda itsensä vahvaan humalaan. Voidaan sanoa myös perseet olalla tai olla ihan perseet. Olla perseestä. Joku ihminen on todella töykeä, vastenmielinen. Asia tai tilanne voi olla hankala tai vaikea. Tuleeko sinulle mieleen muita perseilmaisuja? Kirjoita kommenttikenttään.